No niin, mistä mustaas? Joku saisi katsoa minkä näköinen tää maski on. Mua kiinnostaa tietää. No niin, mä oon kattoo. Get inside, motherfucker! Joo, let's go! Terve, bitch! Mä otan taas tässä rappusit nää pari tyyppiä. Hey, back, Mika, go away! Mika, fuck yourself! Älä diimata takaa. Otan nää kaksi tästä rappusista. Voi mennä yläkertaan jo. Mene nyt se. Ja sehän menee. Se oli paljon kysellä. Otas sä sitä rappusista, niin mä huidon näitä täällä maahan. Joo. Nää ei mene maahan sitten nää tukit ollenkaan. Ei niin, mä tiedän. Kuka pää? Kaikki ready? Joo. Oh. Loistavaa jätkä. Vittu skelee! Tää bronkku on vittu mahtava. I know! Jos pistoolissa on kuteja, niin kaikki on hyvin. Se on sit vaan helvetin hidas lataamaan. Mulla on siellä tullut reload speedin buffia joo, mutta ei paljon auta. Antti! Onko hieno maski? Missä oot? Missä? Älä paniikkihuoneen avaimet. Siis se on tämmönen lätkämaski. Siis se on toi mikä se... Army of Two maski. What is Bully Bear? Paljon Antilla muuten niitä on ylimääräisenä. 3. 3? Okei, no ei meillä sit mitään ongelmaa. Me sit saadaan kaikki nippuun. Eiku mihin suuntaan? Täällä pitäis niin paljon olla. Siellä kun 2 menee toiselta puolella ja 2 toiselta puolella. Etuovesta ei pääse. Mä putin pullere pääri. Terve pojat, mitäs kuuluu? Täällä näin tultiin korjataan. Teillä on hieno kaunis valkoinen aita, mitäs muuten teillä on rikkikin aita? Voi harmi. Mä voidaan korjata näissä. Kuka Mitcha on? Mä löysin bikini muija. Katsokaa missä ne satanan sorkkaraudat on, mutta älkää poimiko niitä. Joo, mä löysin yhden, se otat autollissa. Wilson Garage. Missä se Mitchell on? Eiku tossa se on? Tuolla se menee. Wilson Garage. Terve, mitäs kuuluu? Moi. Otaks mä tän muija täältä näin saa? Sulla on iso puhelin. Tulee ulkoa. Molemmat. Niin ne tulee ulko-ovesta. Mahdollisimman hiljaa. Okei. Kaikki ihan hiljaa. Esa hiljaa. Esa sanot kaikki ihan hiljaa. Kuiskata. Ihan hiljaa. Hiljaa hiivitään nyt kardemumman yössä. No hiimänillä se. Joo. Ihan hiljaa Esa. Ihan hiljaa. Se täällä on ulko-ovi. Tossa. Ja tuolla. Oi ei. Pokinen. Mitä? Mene tonne vessaan. Mä menen vessaan. Mene vessaan. Mä menen tänne toiseen huoneeseen katsoa jos täältä tulee. Mä huudan sulle sitten. It's time for another game. Vitu hyvä biisi. Tapoin siviili. Tapoin sen bikininaisen! Jumalauta! Tää on vittu mun! Sillä oli hyvä perse. Kas vessassa. Äijä hyppii, se lentää vessassa. Remember, stay low, stay dark, avoid guards and gunfire. Here we go. Ei vittu. Noniin! Mä luotan itse asiassa Pokiseen tästä. Mä olen pelannut Assassin's Creedia. Oikeesti mä puhun oikeesti dinosauruksen kanssa. Tuupa Ankan vieressä. Sinne tulee. Me ollaan piilossa, ei mitään hätää. Yksi on asennettu. Toinen. No. Mä pelottaa. Suojele mua. Tuleeks toi tänne? Esa! Sut Voi nähtiin. vittu! Esa Kenet nähtiin. ne näki? Sut. Paskan vitut, ketä on kattonut ees mua päin? Tefi! Turpa kiinni!
Turpa kiinni sen. Hiljaa! Mitäs mä ammun tonne toiseen taloon? Mitä sitten tapahtuu? Koitetaan. Ette tästä. koita. Ihan kun ette menisi jo tarpeeksi täällä. Viimeinen alan boksi meneillään, niin... Niin. They haven't seen us. We're invisible. Ei, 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 ei. Nyt toisen. Toisen Defi, suuntaan tulee kanssa. tänne. Hyvä, Tulee hyvä. Tiedän. Tiedän. Vittu. Mitä vittua? Näki muut. Se olisi pitänyt mennä Esan perässä. Uudestaan pojat, vielä kerran. Mä saan viimeisen alan ton boksin täältä. No niitä on 3 vielä. Niin, yksi on ylhäällä. Mä mursin jalkani kun mä hyppäsin alas. Minkä tää mun... Pukine! I have fallen and I can't get up! Challenge completed! Sipeli on kyllä vittua nää. Aijaa. Kuulostaa hyvä. Lasit menee paskat, don't kill the civilians. Leave no witnesses. Niin, se onkin ihan hyvä taktiikka kans.